Okei, nyt mä lähden kouluun. -10 astetta, mut joo, mä lähden kouluun, mulla loppuu 12. Sen jälkeen mä aion mennä varmaan niinku yli vuoteen kirppiksellä. Mä inspiroiduin. Ja sitten käyn noista muistinpanon välineitä, niin mä otan teidät mukaan. Pepperoni, ananas, jalapeno ja chilikastelihan. Mä oon siis tullut nyt kotiin. Kello on 5. Mä oon kattanut Outer Banksia, sitä uutta kautta. Mä katsoin eilen yhden jakson koulussa ja sitten tänään menin kouluun, sitten yksi mun kaveri sanoi, että se on kattonut 9 jaksoa sitä yhdessä päivässä. Niin, että se oli säästänyt nyt niin kuin jakson vielä tälle päivälle. Niin sitten mä nauroin vaan, että mäkin olen Outer Banks-fani ja mä oon kattonut 1 jakson. Koska mä oon kattonut uutta päivää nyt niin paljon. Mut joo, katsoin nyt 2 jaksoa. Ja nyt mä lähden mun koiran kanssa ulos lenkille. Edellisessä klipissä mä käytin sitä siis vaan nopeasti tossa joku pari minsaa, mut nyt mä lähden niinku pidemmälle lenkille. Ja sitten ruokaa jossain vaiheessa tekemään sitten. See you! Oho, tässä on lama. Mut siis oikeesti kaikki koiraomistajat tietää sen, että niin, että kun sä lähdet koiran kanssa ulos, niin siinä ei yleensä ole aikaa alkaa miettiä, niin mitä asuin. Niin se näyttää niin tyhmiltä. Hei, äläpä ota niitä mun hanskoja. Nyt saattaa tulla mun hanskoja. Niin tässä olisi mun. Tälleen, okei, ihan fine. Yes. Mut sitten, nää kengät, ne on joku äitin kengät. Nää ei ehkä ihan sovi näitä mun farkkujenkaan. Mut näillä mennään ja täällä ei oikeastaan ihmiset silleen hyvin katsoa. Täällä on muutenkin aika paljon tämmösiä muitakin koira-ihmisiä, paljon koirakavereita. Niin kaikki on niinku nähnyt kaikkien asut ja niinku, joo. Sen takia mä tykkään itse asiassa tästä alueesta, missä me asutaan, koska täällä on tosi paljon semmosia koiria ja tulee tuttuja koiria ja sitten on silleen, aah, jolla lähti pitkään aikaa, miten menee? Mut joo. Heippa. Oi, että kun on jotenkin reissussa rähjääntynyt. Mut hello kaikki! Okei. Eli mä kävin siis keskustassa. Mä kävin kirpparilla. Mulla tuli joku ihme inspiraatio, että mä haluan kirpparille. Heti kun mä astuin sinne, niin mä tajusin, että miksi mä en käy kirppareilla. Kuulostaa varmaan jotenkin tosi pinnalliselta tai silleen, että mut koska mä haluaisin käydä kirppareilla, koska siellä varmasti löytää niinku hyviä asioita. Mutta jotenkin mua niinku ahistaa. Se, kun se on niin sekalainen yleensä, ainakin Oulussa, missä mä oon käynyt. Ja mä oon käynyt monissa kirppareissa. Mä oon käynyt Helsingissä esim. Uffilla ja tälleen. Niin kaikki on aina semmosia, jotenkin silleen kuitenkin, mä en oikein tykkää. Mulle shoppailukin on välillä silleen vaikeeta, että mä jotenkin ahistun tosi helposti normikaupoissakin. Mä niinku alkaa mulla saattaa yhtäkkiä tämmönen hirveä ahistuskohtaus, että mä niinku ahistaa kaikki ihmiset, mä haluan vaan pois. Monesti mä viihyn esimerkiksi, jos mä shoppailen jossain, niin mä viihyn niinku
maks pari tuntia, mä olisin myös mä äitin kanssa, mä olisin, että nyt lähdetään, mä en jaksa, mä en niin kuin ahistunut. Ja kirppareilla se on tuplasti pahempi, triplasti pahempi, 100 kertaa pahempi. Niin tota, joo, mulla tuli hyvin ahistuskohtaisesti, mä olin silleen, mä lähden pois. Sitten mä menin keskustaan, mun piti etsiä, mun reissun tarkoitus oli käydä kirppareilla ja etsiä muistiinpanovälineitä. Mut se kirppari nyt vähän jäi, koska mulla oli pari potentiaalista vaatekappalettikin silloin, mutta mä vaan niinku vein ne takas paikoilleen, lähdin pois, koska mä en niinku jaksinut. Ja sitten mä jotenkin ärsyttäin se kirpparit, että miksi ihmiset vie kirppareille semmoisia vaatteita, mitä kukaan ei halua ostaa. Esimerkiksi ei kukaan osta, jos sulla on jotain likaa paijassa tai jotenkin tälleen tai jotain reikiä tai ihan nukkas. Ja ainakaan mä en osta semmoisia mitään, niin sitten jotenkin ärsyttää vaan hirveästi. Et mieluummin mä vähän maksan siitä lisää, että mä saan jonkun uuden, niin kuin, tämä on vähän huono ajattelutapa, koska pitäisi kierrättää tittiriin, mutta ei semmoisia, ei kukaan halua ostaa semmoisia nukkasia vaatteita, niin mieluummin mä maksan niin kuin semmoista, mikä ei ole sitten niin kuin huono kuntoinen. Tietenkin riippuu varmaan kirpparista, että, niin kuin, että joissakin saattaa olla silleen, että vähän niin kuin valikoidaan, että ei anneta edes ihmisten tuua sinne, niin semmoisessa mä voisin käydä, mutta mä en ole niin kuin okei, mutta toi, missä mä kävin, niin se oli niin kuin ehkä huonoin kirppari, missä mä oon ikinä käynyt. Anteeksi, mutta vaan se oli mä en nyt exposea mikä se oli, mutta se oli täällä Oulun alueella yksi kirppis. Ja en mene kyllä uudestaan. Sori. Siellä oli muutenkin hirveästi ihmisiä. Mut joo. Mä ostin Tigerista sitten näitä tusseja. Mä menisin ostaa lyykynä, mutta sitten mä toisin, että mulla on kotona varmaan 100 miljoonaa lyykynä, että miksi mä ostaisin taas lisää. Niistä mä en ostanut. Sitten siellä oli näistä. Niin paketti, missä oli eri väri, mutta se ei ollut oikein kiva. Ja mulla on kyllä kaikkea. Ja sitten mä ostin ihan perus vihon vaan, koska mä niinku olen miettinyt, että mitä mä niinku tarviin. Sitten mä olisin, että en mitään. Niin ostin sitten näitä. Mä olisin halunnut ostaa semmosia tarralappuja tai semmosia, mitä ne on. Semmosia, mutta mä en oikein löytänyt kivoja, mistä mä oon ostanut. Ja sit mä löysin hoitamalta tämmösen korun, niin mä ostin tämmösen. Siinä ne oli sitten. Ja mä niinku... Jotenkin sitten kun mä kävin sen kirpparilla, mä alkoi ahistaa, ja sit mä menin keskustaan, ja mä olin, että mä ahistaa täälläkin. Sit mä vaan olin sille ihan, vaan mä käyn nopeasti lähin kotiin. Joten, here we are. Nyt. Mä lähden nukkumaan. Kohta. Okei, hello kaikki, huomenta. Tänään me lähdetään... mä menen mun perheen kanssa. Mä ja mun veljet, me lähdetään lautaileen. Äiti ja iskä tulee kans. Niin kuin kuskina. Mun koira tulee. Mä en tiedä, mitä nyt siellä tekee. Vissiin hiihtää tai jotain muuta vastaavaa. Käy kävelyllä. Mut me mennään lautailemaan, tai mä ja mun isoveli lautailemaan, mun toinen vanhi isoveli laskettelee suksilla. Mut joo, niin ootan ihan sikana tän vuoden eka lautailureissu, joten ihanaa. Ja joo, mä laitoin siis nyt mun tän mustan paijan, sit mustat tämmöset kerrastohousut. Mä en muista mikä merkki tää on, tää on viime vuonna ostettu, mutta tämmönen ihan perus musta kerrostasu. Sitten mä laitan tähän mun lautailusukat. Ne on alakerras. Sitten mulla on nuo uudet lautailukengät. Ne mustat. Ja mä voin laittaa sitten mun asun vähän myöhemmin. Mut nyt mä lähden hakemaan mun sukkia. Ja itse asiassa mä laitan tähän päälle vielä Karitraan fleecen. Mä voin näyttää senkin. Tän. Niin, on lämmintä. Noin, nyt on kaikki. Ja nyt tänne lähdetään hakemaan lautailusukkia. Ja sit mä vien mun kellon lataukseen. Eli mä käytin koiran ulkona lenkillä. Ja nyt mä aletaan lähteä. Mulla on tää mun dopen takki tai huppari juttu, mut mä laskettelen tällä, koska tää ei oo kylmä, mutta tää on niinku huppari nimellä. Sit mulla on mun pipo, sit mun ulkohousut, mun Karitraan lautailusukat. Ja joo, nyt me aletaan lähteä. Eli mä hain nytten kaikille novellet, äiti vei jo 2. Ja
Sitten on mun selkäpanssari, tai siis mun veljen selkäpanssari on tää. Ja joo, nää vielä varastosta ja sit let's go. Me ollaan nytten perillä noista hissilippui ja sitten mun veli on toinen vessassa, toinen olettaa tässä kampeita. Ja joo, kohta laskee. No niin. Eli me tultiin nyt kotiin. Meillä on tässä auto päällä. Mä otin vaan termosmukiin kaakaota. Ja nytten me lähdetään, kello on 7:30. Nyt me lähdetään äitin kanssa käymään kaupassa ja vien samalla mun isoveli se lähtee tänään jo omalle kämpälle, niin vien se heitään se keskustaan kämpälle. Tai siis, niin. Ja joo, me käydään ostaa, kellä ei ole oikein nälkä, niin me käydään ostaa kanasalaattitarvikkeita, niin tehdään vaan semmoista kevyttä. Ja sitten tänään on UMK. Mitä se teit? Bangerein biisi, että tää on vähän niinku semmoista niinku alkuilta. Hänen lopullinen pistemääränsä on 539 pistettä. Hello Rei ja hello tunteet. Mä nyt on sunnuntai. Tultiin sieltä laskettelee, niin sen jälkeen, tai lautailee, niin me käytiin siis vielä mun veliä, käytiin kaupassa tälleen. Sitten me käytiin saunas, katsottiin UNK, sitten silleen piti vaan, mitä mun piti selittää, joo, nyt me lähdetään käymään Ideaparkis, me mennään vähän käymään kaupoissa joissain. Ja silleen. Nyt mä taivutan ripset. Me ostettiin myös latte. Oi, mä löysin muuta tämmösiä hyvännäköisiä keksejä, niin pitää maistaa. Löysin tämmösiä, okei. Sitten lateelle ostettiin tällaisia. Hän on innoissaan. Me ostettiin possun korvia sille pari. Niin mä nyt ajattelin antaa sille yhden. Täällä oli hyvä! Oli hyvä! Se rakastaa noita. Hello! Mä ajattelin tehdä Ost-Est-Huokion. Miten mä ostin, kun me käytiin tuolla. Tämmönen. Mut joo, tää oli niinku yhteinen. Mut sitten normaalista, niin mä ostin hajuveden. Äiti osti toisen hajuveden, niin sit mä voin silleen niinku vaihella. Se osti sen isomman. Onkohan se joku... Mä en muista sitä nimeä, mut mä ostin tän Queen of Life. Mä ostin tän pienemmän burgin, koska mä ajattelin, että mä voisin vaihtaa, kun toi loppuu. Sit mä ostin tän.
kulmakeelijutun. Tää on mun serkulla ollut tää Sirillä. Ja mä koitin sitä, että oli niin hyvä, niin oli pakko ostaa itsellekin. Ja mä oon käynyt katsoa pari kertaa, että se on ollut loppu. Mut nyt sitä oli. No on tämmöset ihan perustia, että kultaset. Niin mä ostin tämmöset. Mulla ei itse asiassa nyt oo mitään. Sitten New Yorkista mä kävin ostaa, siellä oli niitä teepaitoja, niin mä kävin ehtii niitä. Niin sieltä sai tämmösen ihme pussi. Mä menisin sanoa, että mä en tarvitse tätä, mut sitten en mä viittynyt. Mä ostin, siis mä oon joskus ennenkin sanonut, että mä oon ostanut New Yorkista ihan perus teepaitoja. Siellä on jotain ihan niinku, ihan perus niinku, siellä on jollain 5 eurolla jotain tämmösen ihan perus niistä mä vaan ostin siellä. Niin, tämmösiä isoja teepaitoja, koska mä en ole löytänyt mistään muualta, mut Zalandolta tämmösiä isoja. Ja nyt te, mä sit olin tuolla ja sit mä ajattelin, että mä käyn ostaa. Tää maksoo, tää oli 4 euroa, tää oli alennuksessa. Niin tämmönen vihreä. Tää on kiva jos halilla. Sitten mä oon etsinyt tämmöstä ja mä en oo niinku oikein löytänyt semmosia niinku semmonen neule, missä menee tässä vetskari. Mä en oo löytänyt semmosia hyviä, missä menee esim. Joissakin ei mene sitä vetskaria, joku ihan oon näköisiä, niin en oo löytänyt semmosia kivoja. Mut nyt mä löysin New Yorkerista tämmösen, mitä mä oon etsinyt. Ihan perus tämmönen ja sitten että siinä on tällainen vetskari. Niin, nyt löytyi semmonen. Tää on oikeesti aika hyvän tuntunen materiaali. Tää oli, ja tää oli normaalisti 25 euroa. Nyt tää oli 15 euroa, joten win-win. Win-win chicken dinner. Eikö, miten se menee? Winner-winner chicken dinner. Hyvä, ja se on tosikin. Eikö vaan? Joo.